Tervehdys tätä Kivilammen maisemista. Lähdettiin vähän koko perheen voimin pilkkimään ja mäkkeen laskeen tuohon läheiselle rinteelle. Ja muutenkinhan täällä on aika näpsäkkä kulkea, kun hanki kantaa. Tää on näitä mukavimpia aikoja, kun mukava kuleksia täällä. Tuli mieleen tästä Kivilammesta muutaman vuoden takaa, kun olin kaakkureita kuvaamassa. Ja no, kesäilta oli, niin katsotaanpas miltä se silloin näytti ne maisemat. Oli vähän toisen näköistä kuin nyt. Sittenhän siinä kävi semmonen harvinainen juttu, tai ei se nyt sinänsä harvinainen juttu ole, mutta että sattuu Vilimille jäämään kun toinen niistä kaakkurin pojista niin päätyi hauen iltapalaksi siinä. Siinä vähän äiti kaakkuri kahtoi ihmeessä, että minnekä se poika siitä hävisi. Ja ilmeisesti oli sitten myöhemmin hävinnyt toinenkin poikainen, taikka joutunut hauen evääksi, kun parin päivän päästä käytiin katsomassa, niin eipä sitä enää näkynyt sitä toistakaan. Se päättyi se kaakkurin pesintä tässä lammella niin lyhkäseen. Siltä kesältä ei tullut kyllä poikasia aikuiseksi asti. Joo, se tuli mukava iltapäivä kautta ilta vietettyä tällä Kivimäen kautta Kivilammen maisemissa, mutta semmonen oli se kaakkurin tarina. Poikasia ei isoksi asti selvinnyt siltä kesältä. En ole nyt sitten käynyt, että miten on muina kesänä onnistunut, mutta eiköhän sitä jokunen pesu ole tullut aikuiseksikin asti. Mutta eipä siinä. Jatkellaanpa taas seuraavalla videolla. Se on moro.